Edellisellä videolla oltiin Zermatissa, joka on autovapaa kylä. Käytiin muun muassa maastopyöräilemässä ja patikoimassa todella upeissa maisemissa. Tällä videolla jatketaan matkaa Furkapassille, joka on noin 30 kilometriä pitkä alppitie ja tunnettu muun muassa James Bond-leffasta. Tervetuloa videolle mukaan! Ensimmäiset 26 kilometriä takana ja päästään hetkeksi moottoritielle. Ajellaan useamman pienen kylän läpi ennen Furkapassin alkua. Tien vieressä on hienot jokimaisemat. Tästäkin kulkee hissi ylös jäätikkömaisemiin. Jatka 7 kilometriä. Vielä muutama tällainen kylä tässä matkan varrella ja sitten päästään jatkamaan ajoa kohti korkeuksia. Tästä sitten alkaa nousu yli 2400 metrin korkeuteen. Tie vaikuttaa ainakin täältä suunnasta olevan hyvässä kunnossa ja liikenne tälleen ilta-aikaan melko rauhallinen. Ensin luulin, että me jatketaan tuota edessä näkyvää tietä ylös saakka, mutta se onkin Grimselpass. Eli hetken päästä Furkapass kääntyy oikealle tuolla vähän ylempänä Kletsin kohdalla. Tuolta ajettiin ylös ja nyt tullaan tähän Kletsiin, josta meidän reitti jatkuu oikealle. Tästä jos kääntyisi vasemmalle Grimselpassille, niin täällä on tämä valtava pato, missä pyöräiltiin 2 vuotta sitten. Jos tästä jatkaisi hetken vielä eteenpäin, niin täältä puolestaan löytyy tämä Euroopan toiseksi jyrkin funikulaari. Täällä funikulaarin ylätasanteella on todella kaunis Kelmersee. Tänne ylös järvelle pääsee myös kävellen toista kautta. Meillä kuitenkin reitti jatkuu nyt siis tänne oikealle jatkaen Furkapassia eteenpäin. Tuolla näkyykin jo tämä meidän ensimmäinen tuleva pysähdys vanhan Belvedere-hotellin edessä.
Ja nyt saavutaan perille. Kello on tässä vaiheessa 6:30 illalla. Kova hommahan toi tie on tänne ajaa, mutta siis huomattavasti helpompi kuin se tie, mikä vei sinne jäätikölle se 30 kilsaa, semmoista pientä kapeata tietä. Nimittäin toi tie, niin toihan on tosi hyvässä kunnossa. Leveä, helppo ajaa, mutta siis toki auton täytyy vetää tänne, missä me ollaan yli 2000 metrissä. Niin silleen siinä on ajohommaa, mutta kokemus tämäkin. Kaikki käy tuossa ottaa kuvia. Niin kuin mekin. Tästä sitten jatketaan vielä vähän matkaa eteenpäin ja aletaan katsoa parkkista, minne voisi jäädä yöksi. Nyt on lauantai-ilta ja täällä on tosi paljon porukkaa yöpymässä. Tuolla on noin pyörät täällä tiellä. Niin he on jäänyt tähän, niin tähänkin voi tehty jäädä. Tultiin ensin katsomaan tämä isompi parkkis, joka oli jo aika täynnä tähän aikaan, eikä oikein sopivaa paikkaa enää ollut vapaana. Päätettiin ajella vähän takaisinpäin ja jäädä tälle toiselle parkkikselle. Jäädään tänne ylös nyt yöksi. Ollaan siis yli 2400 metrin korkeudessa. Voi olla aika vilpoinen ilta ja yö. Mutta ei se mitään, maisemat on niin täydelliset täältä. Ihan huikea. Täällä on tosi paljon porukkaa yöpymässä kaikilla parkkiksilla. Tämäkin parkkissa on aivan tässä tien vieressä, mutta oletus on, että tie hiljenee yöksi. Illalla pilvet alkoivat vyöryä alas laaksoon ja tätä oli aivan mahtava seurata. Porukkaa tuli vielä illan-aikana lisää, mutta yö oli hiljainen. Lämpötila tippui 7 asteeseen. Aamulla olikin sitten täysi sumu. Jonkun aikaa kesti, kunnes pilvet alkoivat nousta ja aamu kirkastui. Me lähdetään tästä nyt kävelee tonne jäätikölle. Ajettiin tää auto tähän isompaan parkkiin. Tästä lähtee kävelyreitti.
niin reilu 3 kilometriä on tästä matkaa. Mutta helpommalla pääset, jos saat autoa siihen hotellin parkkiin, niin siitä on lyhyt matka. Tuolla meneekin porukkaa. Tästä näkyy hyvin tämä isompi parkkis. Aamusta jo alkaa täyttyä. Tuolla oltiin viime yö. Tossa levikkeellä vähän tuossa sivummassa, missä toi bussi on. Ja nyt siis tää 500 metriä siirryttiin tohon parkkikselle. Mut nyt on ehkä paremmalla paikalla nyt päivän auto. Kyllä täältä tää porukkaa riittää. Ja busseja tulee. On tilauslinjaa ja reittilinjaa ja sun muuta. Aika hienot maisemat avautuu täältä. Siis toi järvi, minkä värinen se on. Sitten siitä lähtee tommonen vesiputous. Tuolla on jäätikkö. Siis täällä on todella vähän porukkaa tällä reitillä. Tuolla on muutama tyyppi. Aika huikea. Tossa on jo lumihanki. Tähän on tuolta isolta parkkikselta, mistä me lähdettiin vähän reilu 2 kilometriä matkaa. Jos tulee tosta suorempaan reittiin, niin kannattaa kyllä kiivetä, koska onhan nämä maisemat aivan käsittämättömän upeat täällä ylhäällä. Tuossa alhaalla näkyy siis toi ravintola ja hotelli, että mistä pääsee, ja se iso parkkis siinä hotelli eessä, mistä pääsee tänne tulee. Hyvän näköinen toi järvikin, kun siinä on noi jäälautat. Ei varmaan hirveän lämmintä vettä ole. Aivan mahtava. Jatkettiin alas kohti tuota parkkipaikkaa. Reitti kiersi tuota vasemman kautta, mutta jokunen tosin meni tästä suoraankin, mutta pudotusta oli aika lailla eikä mikään helppo alastulo. Tänään täällä on monenlaista ajoneuvoa ja sunnuntai-ajelijaa. Tästä sitten jääluolaa, minne sisäänpääsy on maksullinen. Eli täältä alemmalta tasolta nyt sinne jääluolalle 9 sveitsifrangiin maksoi lippu, noin 10 euroa. Siinä luki, että 5-10 minuuttia kävelyä luolalle ja sitten siellä kävelykierros.
ça qui glace au Putain, génial. Oh, trop bien. Täällä jääluolassa kulkee tällainen kävelyreitti ja luolaan sai tutustua omaan tahtiin. Luola ei ole iso, joten kovin kauan ei mene kävellä reitti päästä päähän. Eli samaa reittiä siis palataan takaisin kuin mennessäkin. Kokemus oli käydä tuolla tosiaan vaan toi ensimmäinen luola on se, missä voi käydä. Kaikki kyllä vaeltaa tuonne toisellekin, mutta siellä ei ole mitään. Paljon porukkaa. Mun mielestä tää oli ihan edullinen tää hinta tällä kokemuksella. Tänne alaskin meni kävelyreitti, käytiin katsomassa vesiputousta ja sitten takas ylös. Patikointireitti autolta oli todella hieno ja tässä alhaalla oli mukava käydä kävelemässä. Täältä jatkettiin sitten pääasiassa tienlaidassa kulkevia polkuja pitkin takaisin autolle. Yhteensä matkaa tuli tälle reitille 8,5 kilometriä. Jäätiin tänne toiseksikin yöksi. Illalla oli jälleen samanlainen pilvien näytös kuin eilenkin. Tänä aamuna onkin vähän erilainen ilma. Kaunis auringonpaiste heti aamusta. Täältä sitten lähdettiin ajamaan Furkapassia eteenpäin kohti Andermattia ja sieltä edelleen Oberalppassille, missä ajeltiin viime vuonnakin. Täällä samoissa maisemissa on kuvattu James Bondin Goldfinger-leffa vuodelta 1964. Tämän tien ja nämä kivitolpat tunnistaa hyvin leffasta. Tästä lähtee se patikointireitti. Täältä suunnasta tie vaikutti olevan hieman kapeampi, mutta ihan hyvässä kunnossa. Kaiken kaikkiaan tosi mukavat pari päivää upeissa vuoristomaisemissa ja hieno elämys oli ajella tämä Furkapass päästä päähän, kun ilmakin oli täydellinen. Kiva kun katsoit videon tänne loppuun saakka. Seuraavassa jaksossa jatketaan Oberalppassia eteenpäin ja vietetään pari päivää Flimsissä. Moikka!